Niin, tää vaan taas ollaan kaupungin reissusta tultu ja takana on huikeat 70 kilometriä. Meni niin, että heilahti. Joo, odottakaas pikku hetki. Nyt on tämmönen aito tilanne käynnissä. Joo, eli kaupungin reissu ja tuota pientä pakkasta, olisiko noin 10 astetta. Pitää vähän tsekkailla nyt poskia ja jalkoja, etten voi muuten olla, että jalka on nyt paleltunut tällä kertaa tai kohta tullut amputaatio, kun siellä on pellitkin auki, niin se tuota niin kylmä tuolla pihalla, että jouduin tietyssä asennossa istumaan silleen niin kuin kanaorrella. Niin paljon taas semmoista, tai en tiedä, ei sitä paljon oo, mutta semmoista epämääräistä roinaa, tai ei se on ruokaa, eikä tällä kertaa roinaa, niin oikein tota kulkketkin lähtee tuo. Niin. Ei saa jaloille semmoista jutskaa. Katsotaanhan mitä nyt sitten on. Elikä kissakin heräs sieltä, niin. Mä kävin kuule Miukun kaupungissa. Miukulle vähän evästystä hakemassa. Evästystä Miukulle kuule. Kissa jaksaa taas pitkää päivää ja pitkää huilia sit kun syöpi kunnolla. Joo, niin. Täällähän on pari kassillista evästystä. Painavia pusseja. Siinä on vehnäsämpylä. Sitten on tommonen leipä. Tässä on taas se kosteushomma melkein, että toi on tosi hyvä toi limppu. Ruislimppu. Sitten on aletaan vetää burgeria huuleeni niin hampurilaissämpylöitä, eli pullaa toisin sanoen. Ja täällä on sitten piirakkaa. Karjalan piirakkaa jos saisin, niin sitä haluaisin. Joo, siinä on sämpylää lisää. Tiellä on sitten. Kävin siis mammuttipäivillä ja hommasin evästystä. Joo, semmonen on tilanne ja itse asiassa tuosta kissasta tuli nyt mieleen, että kun me tein Miukulle tuon alustan, missä on nuo kupit ja näin, että lattia ei likkaannu, mutta kun se on puuta, niin mulla on aina semmoinen pelko persissä, kun me lähden tästä ja jos on tuli uunissa, me ei lähde vaikka käymään kaupassa tai jossain kylällä sillä väliin. Niin minun on pakko siirtää tässä alusta tuonne sivuun, että sinne minä tein tavallaan virheen, koska se on puuta, niin se kipinä kun lentää tuosta luukusta, niin se syttyy palaamaan sitten vielä ja sekään ei ole hyvä, että tuota semmoinen välikommentti tuosta rakennelmasta. Katohan kun on sikaliimman mennyt norsu, ihan musta naama. Minä nimittäin jouduin tänään vähän, tai eilen liimailemaan. Moposta lähti nyt irti se jännitepaneeli, mikä oli Kiinan liimalla. Ai niin, muuten Kiinan tilauksiakin on siellä. Niinhän niitä on, ne pitää muuten käydä. Niin jännitepaneeli irtos. Minä laitoin sikamassaa ihan röyhkeästi siihen voi. Toivottavasti että se joskus, ehkä sitten viimeistään kesällä kuulee. Jos minulla on akku piissa, tää kyllä vilkuttaa punaista, mutta tulehan kiukku piissille, tule. Tule. Noniin. Tule. Nyt. Mennään pissille. Niin. Avaimet on jossain. Missähän ne muuten on? Hitto, kun tähän taas tämmöstä. Mielenkiintoista. Menehän joku. Mene pisulille, mene. Kurkuttelija siinä. Iso kissa höpö nauku. Niin täällä on tosissaan tällainen väliaikaistuki. Siinä on kunnon sikaliimalentti.
Niin, täällä satula alla nyt on vaikka mitä. Taas on aika vähissä toi patteri tosta lampusta, mutta laitetaan se vaikka tuohon noiseksi aikaa, niin katsotaan. Oikea avain. Mistä löytyy oikea avain? Hetkinen, sanoi Putkinen. Tuolta. Tiellä on, ai niin, tiellä on niitä juomiakin vielä. Tiellä on aika mielenkiintoisia juttuja. Tämmösiä kun tulloo postissa. Oho, se nyt ei kestä tuo magneetti. Laitetaan se tuohon. Niin. Tämmösiä kun ilmestyy postissa, niin kyllä se pistää niinku hymyn suulle. Tässä on siis jotakin hammasimplantteja. Ihan kuin tässä joku hammaslääkäri olevinnaan olisi. Nämä on Kiinan tiluksia. Itse asiassa nämä ei ollut ihan niitä, mitä mie edes tiedä, mitä nämä on. Ja mitähän nämä olisi maksana, en tiedä. Mutta nämä ei ollut niitä, mitä mie hain. Nämä on jotakin, mitähän näis on. Nämä tullut hamppaan sisään. Mulla olisi itse asiassa itsellä yhdessä hampassa pari reikkää, niin joskohan porata syvemmäksi ja laittaa. Se on muuten kivulias toimenpide ilman puudutusta. Jumalauta, se koskoo kovasti. Niin katsotaanhan mitä täällä nyt sitten on. Tuossa on mehua, mutta jätetään ne vielä tuohon siksi aikaa. Lunta on, niin kuin huomaatte, niin tuommoisia metrisiä kinoksia. Eikä riitä. Pari metrisiä. Kiukku saa nyt olla vähän aikaa kiukuttamassa tuolla ulkona. Niin. Niin. Tuota. Hauska. Sitä ei aina tiedä. Siis mie tarkkaan edes tiedä, mitä mie olis yrittänyt tilata, mutta tämmösiä mie sain. Nää on siis jotakin hammas. Mitähän näis on? Oi herran jumala. En osso sanno. Mie en oo mikään hammaslääkäri. Hammaslääkäri aikakin on varattu. Niin kuin siitä oli puhetta silloin siinä videossa, niin aika on varattu ja hampaan poisto odottaa. Siitä tulee sitten videota, kohan se on ajankohtaista. Ei ole kriisihomma se. Mutta tänään nimittäin tästä hampasta puhe oli. Sattui semmonen tilanne, no niin sitten ruoka meni sinne kolloon ja minä aloin sitten hammastikulla. Ei tulitikkua ollut, minä olen tulitikulla yleensä aina kaivellut, niin hammastikulla sitten kaivelemaan, niin jumaliste, kun se vihlas, niin se koko leuka luussa oikein niin kuin tuntui. Aivan järkyttävä. Että parempi mennä sinne lääkäri ennen kuin se alkaa niin juilottamaan. Sitten täällä on sähköteippiä 10 rullaa. Kiinalaista sähköteippiä. Tää on varmaan aika laadukasta, noin euron kappale. Niitä on, en nyt ala esittelemään, mutta ihan perus mustaa teippiä, kun sitä ei oikein ole. Sitten on pari tämmöstä suppilopakettia. Nämä on huvittavan pieniä, mutta nämähän nyt on periaatteessa ilmaisia, kun nämä on muovia tämmöstä, niin jota voi käyttää jossain laboratorio-olosuhteessa. Joo, sori, minä olinkin väärässä. Täällähän näitä poranteria on, mistä minä just puhuin. Eli tuossa näkyy perinteinen ruusu, mikä on ammattilaatua, ja tää on siis ihan made in Kiina. Ne oli yllättävän kalliita, tää maksoikin jonkun 4 euroa. Oliko yli euron kappale tämmönen poranterä, se on aika hinnakas, mutta siinä on erilaisia, ja näähän on niinku, näillähän voi porata nyt sitten mitä vaan, ja se istukka tosissaan, se on semmonen, mikä käypi niinku mikromoottori kulmakappaleessa, eli Kavon tuotteeseen. Mutta tuohon paineilmakäyttöön sen turppiin, niin minulla ei oo. Siinä on pienempi se. Ja oikeastaan tuossa nyt näkyy tuommoinen testi mielessä, niin kyllähän sillä niinku porailee, että ei muuta kuin omia hampaita työstämään. No joo, mutta minä en tarkkaan tiedä, mitä näillä olisi niinku tarkoitus tehdä. Eli todennäköisesti se on sitä varten, että näillä, mikä on aika hullun kuulosta, mutta näillä kiinalaisilla laatutuotteilla porataan hampaaseen reikä.
tai sitä suurennetaan sitä reikää. Sitten tungetaan tuommoinen reijän mukaan tuommoinen muovituppo sinne, mikä on aika kivuliaan näköistä, jos tuommoista tungetaan. Sitten vähän epoksiliimaa ja ei ku kovaa käyttöä ja pureskelua. No joo, mutta. Onpahan nyt muutamia noita poranteria, kun meikäläisillä ei ollut, kun siis tämän verranhan näitä on, mutta ei ole semmosia pitkiä tavallisia poranteria muuta kuin ihan noita perus millisiä 1,5-2. Mutta ei ole semmoista niinku semmoista perusporanterää, niin no nythän niitä on. Laitetaan ne tuonne omalle paikalle. Eli olin väärässä, mutta paketti kun aukesi, niin nyt niitä muutama löytyy tuommosiakin. Jollain jos muuten tämmösiä on vanhalla hammaslääkärillä tai muilla, niin otan mielelläni vastaan. Meinaan näihin harrastehommiin, niin olen kaivertanut jos ties mitä näillä muutakin kuin omia hampaitani.